Ranta-Tampellassa putkijärjestelmällä kerätään biojäte, sekajäte, muovipakkaukset ja paperi. Jätteiden lajittelu aloitetaan jo kotona. Laita jätepussiin enintään 20 litraa jätettä ja solmi jätepussi kiinni. Älä pakkaa pussia liian täyteen. Jätä pussista noin 1/3 tyhjäksi. Laita biojätteeseen vain kiinteää biojätettä. Valuta nesteet pois ja pakkaa biojäte maatuvaan pakkaukseen. Kodin puhtaat ja kuivat muovipakkaukset kuuluvat muovipakkausten keräykseen. Tyhjennä pakkaukset, tarvittaessa puhdista ne ja anna kuivahtaa. Jos pakkaus on kovin likainen, laita se sekajätteeseen. Irrota korkit ja kannet. Laita ne ja pakkaukset muovipussiin ja solmi pussi kiinni. Älä laita erilaisia muoveja sisäkkäin, sillä ne kierrätetään eri tavoin. Muut muovit kuuluvat sekajätteeseen. Vie paperit irtonaisina keräyspaikalle. Keräyspaikalla luukku avataan omalla sähköisellä avaimella. Luukku sulkeutuu automaattisesti. Varmista, että jäte mahtuu hyvin luukusta sisään ja putoaa varastotilaan. Revi tai pilko jäte tarvittaessa pienemmäksi. Älä laita järjestelmään sinne kuulumattomia jätteitä. Pudota keräyspaperi luukusta irtonaisena ilman kassia. Älä jätä kättä luukun sisäpuolelle. Jätteiden oikea lajittelu on tärkeää ympäristön ja luonnonvarojen säästämiseksi. Jätteet kulkevat maanalaista putkistoa pitkin ja kerätään koonta-asemalle. Sieltä ne kuljetetaan eteenpäin hyödynnettäväksi. Tarkista syöttöpisteellä olevasta QR-koodista, minne voit viedä putkijärjestelmään soveltumattomat jätteet. Metalli, pahvi, kartonki ja lasipakkaukset viedään täydentäviin lähikeräyspisteisiin. Kaikki lajitteluohjeet ja tiedot keräyspisteistä löydät verkkosivuiltamme sekä asukasohjeesta. Kiitos kun lajittelet.